Moikka. Katsoitko sä jalkapallon EM-kisoja? Jos sä katsoit, niin voi olla, että sua kiinnostaa tietää vähän lisää, mitä nämä sanat on suomeksi. Ja mä näytän sulle, tässä on muutamia linkkejä. Ihan hetken kuluttua me keskustellaan vielä parin opiskelijan kanssa tästä aiheesta. Mutta jos haluat katsoa, mistä löytyy tietoa jalkapallosanastosta ja merkeistä, niin tällainen kuin www.suunnittelenliikuntaa.fi, täältä löytyy merkit ja sitten täällä on aika paljon sanojen selityksiä ja pelisysteemistä tietoa. Sen jälkeen toinen paikka. Futisfoorumilta löytyy myös sanastoa. Wikipediassa oli jalkapallon pelipaikat, maalivahti, keskuspuolustaja, laitapuolustaja. Täällä on niitä pelaajien, erilaisten pelaajien nimiä, roolitukset. Ja sitten täällä on linkkejä erilaisiin artikkeleihin. Suomi-Englanti-sanasto on uusikielemme sivustolla. Jos käyt katsomassa siellä, niin siellä löytyy tavallisimmat jalkapallosanat suomeksi ja englanniksi. Ja jos sä tykkäät pelata, harjoitella sanoja pelin avulla, niin täällä on flashcards. Sä voit pelata, sä voit katsoa, minkälaiset on jalkapallon säännöt tältä sivulta. Nämä on suomeksi, sun täytyy kääntää ne, jos et puhun vielä niin paljon suomea. Mutta nyt mennään tuonne keskustelemaan vähän jalkapallosta. No niin, tervetuloa Karine juttelemaan mun kanssa jalkapallosta. Ja joo, mä jaan nyt mun screenin, niin sä näkyykö tässä toi tällainen sivu. Puhutaan jalkapallosta. Joo. No niin. Okei, aloitetaan. Seurasitko sä jalkapallon tai futiksen EM-kisoja? Joskus ei seuraa. Joskus et seuraa. Seurasitko sä eilen illalla? Ei. Okei, mutta joo, minä katson vain minun kaverin laitaa Facebookiin tai WhatsApp status, että englanti ja Italia, kyllä, joo. Englanti ja Italia pelasivat. Tiedätkö, miten peli päättyi? Italia voitti. Voitti, joo. Kyllä, joo. Ja siinä pelissä oli jatkoaika. Oli rangaistuskisa, niin Italia voitti jatkoajalla. Joo, no kun puhutaan jalkapallosta, niin onko sulla joku suosikkijoukkue? Olitko sä esimerkiksi Englannin tai Italian puolella, ketä sä kannatat? Tai onko sun kotimaassa joku joukkue, jota sä kannatat? Joo, mun kotimaassa. Kotoisin Kamerunista. Okei. Kamerunissa on Etofis. Joo. Joo, ja hän pelaa tosi hyvin jalkapallosta. Joo. Ja koko maailma osa hänelle. Koko maailma tuntee hänet. Joo. Eli hän on pelaaja. Joo. Joo. Ja voi sanoa, että hän on maailman kuulu tai sitten kuuluisa. Okay. Kuuluisa pelaaja koko maailmassa. Joo.
Kyllä, Kamerunissa jalkapallo on varmaan tosi suosittua. Onko se sellainen laji, että melkein kaikki pelaavat jalkapalloa Kamerunissa? Joo, paljon. Joo. Paljon ihmiset. Joo. Elättävät. Joo. No sitten mä kysyinkin jo, että katsoitko sä pelejä, niin sä et katsonut kaverin kanssa, mutta kaverin kanssa lähetitte viestejä pelistä. Mm. Joo. Ellen ei ole katsonut, mutta joskus, jos mulla on aika, voi katsota. Jos mulla ei ole aika, ei katsota. Joo. No niin, joo. Eilen sä et katsonut, mutta jos on aikaa, niin sit sä katsot. Joo. Mitä sä ajattelet jalkapallosta? Miksi jalkapallo on hieno peli? Tai onko se sun mielestä hieno peli? Mielestäni on hieno peli. Mm. Ja myös tehdä, että sun kunto, hyvä kunto. Joo. Hyvä kunto, joo. Ja myös on terveellinen. Joo. Se on terveellinen harrastus. Joo. Joo. Ja mulla on pieni poika. Mm. Mun mies poika. Ja joo. Hän tykkää tosi pelaa jalkapallossa. Joo. Ja hän on klubi jalkapallo. Hän harrastaa jalkapallosta. Joo. Eli sä voit sanoa, että hän on jalkapalloseurassa tai klubissakin se voi olla. Ja sitten sä voit sanoa, että hän harrastaa jalkapalloa. Joo. Okay. Mä olen kotoisin myös sellaisesta pienestä kaupungista, jossa tosi paljon ihmiset tykkää harrastaa jalkapalloa, mutta Suomessa ei voi normaalisti kadulla pelata, vaan täytyy mennä aina kentälle. Joo, myös kotimaassa voi katsoa ihmiset pelaa kadulla. Joo. Jos on pieni, iso, ei ole pieni. Jos on paikka, vapaa paikka. Joo. Missä on vapaa vai? Joo. Joo. Ja Suomessa usein ei saa kadulla pelata, mutta sitten on aika hyvät, kaupungit normaalisti organisoi aika hyvät kenttä, jalkapallokenttä. Kyllä. No tiedätkö sä kerroit, että sä asut Helsingissä, niin onko Helsingissä monta paikkaa, missä voi pelata jalkapalloa? Ehkä on. Ja Kanemaissa on pieni jalkapallokenttä. Joo. Joo. Ja lähellä on myös open gym. En tiedä, mitä nimi suomeksi. Joo. Mä en myös tunne niin hyvin Helsingin jalkapallo. Onko Ava kuntosali? Kuntosalilla tai kuntosalin lähellä? Ei. Esimerkiksi kun ulkona on kuntolaite, että voi käyttää. Joo. Joo. Samalla paikalla on myös jalkapallo. Voisiko se olla joku urheilukeskus tai urheilustadioni? Joo. Mutta tiedän myös, että Helsingissä on tosi paljon. Siellä on monta urheiluseuraa ja monta jalkapallokenttää. Ja melkein kaikissa kaupungeissa voi. No eilen mä katselin
sitä ottelua. Se oli, mä en normaalisti myös katsele usein, mutta eilen katselin vähän aikaa sitä EM-kisojen loppuottelua ja mä keräsin tähän vähän sanoja ja näähän on aika vaikeita nämä sanat. He puhuvat puhekieltä ja he puhuvat tosi nopeasti, kun se reporteri puhuu siellä, mutta me voitaisiin ottaa tästä vaikka yksi tai kaksi sanaa per sivu, niin tiedätkö, mitä tarkoittaa vapari? Vapari. Vapari. Joo. Se on toi ihan ensimmäinen sana tuolla. Mä kirjoitan sen kirjakielellä sulle, niin sit voi olla, että sä tiedät, mitä se tarkoittaa. Vapaa potku. Tiedätkö, mikä on vapaa potku? Vapari. Onko pothos? En tiedä. Joo, kun jalka potkaisee jalkapalloa, niin okay. Se on potku. Ja sitten jos on vapaa potku, se on niin kuin free. Eli sitten on joku virhe, toinen joukkue tekee virheen, niin sitten toinen joukkue saa vapaa potkun. Okei. Se on vapaa potku, on sellainen, eli ilmainen potku siellä voi tehdä. No sitten me puhuttiinkin jo se kenttä, jalkapallokenttä. No ehkä toinen sana tästä voitaisiin ottaa toi tuomio. Oletko kuullut sanan tuomio? Se on tuolla aika alhaalla. No siellä Ti tuli mukaan. Ti, haluatko puhua myös meidän kanssa jalkapallosta? Katsotaan. On, mutta en tiedä. Joo, tervetuloa mukaan. Joo. Tiedättekö sellaisen ammatin? Tuomari. Juristi tai tuomari? Tuomari on lawyer. Ja jalkapallopelissä on aina tuomari. Siellä on tuomari. Eli hän katsoo, että peli menee sen systeemin mukaan, sääntöjen mukaan, jalkapallosääntöjen mukaan. Ja tuomari. Onko sama referee? Hän antaa tuomion, jos sä teet virheen, jos joku pelaaja tekee virheen. Tuomio, se on ihan hyvä sana siellä. Entäs tiedätkö sä, mitä tarkoittaa rangaistus? Tuomari voi antaa myös rangaistuksen. Onko tuttu sana? En. Anteeksi. Ei ole tuttu. Joo. Joo. Mutta tuomari voi sanoa, että ei hyvä, ei saa tehdä näin. Ja sitten voi tulla vapaa potku. Joo, mutta täällä on näitä sanoja vielä lisää ja mä näytän ihan nopeasti. Sä voit itse ehkä katsoa myöhemmin lisää. Mä keräsin, kun siellä reporteri puhui, niin mä keräsin näitä sanoja täällä ja siellä on aika paljon niitä. Otetaan ehkä täältä ihan lopusta vaikka jotakin. No, otetaan kaksi tärkeää sanaa. Tiedättekö, Karine tai Ti, mikä on voitto tai häviö? Tai sitten voi olla myös tappio. Ovatko nämä sanat tuttuja? Voitto on sama kuin voitto. Joo. Voittaa, eli kuka voitti eilen? Joo. Italialainen. Kyllä. Italia voitti pelin eilen, eli mitkä numerot olivat? Mutta en tiedä, mutta minä osaan vain, että Italia voi voittaa.
mutta joo. Ensin jos on kolme viiva yksi tai... Joo. Englanti teki 2 maalia ja Italia teki 3 maalia. Okay. Eli voitti 3-2. Italia voitti. Ja sitten häviö. Mikä on häviö? Tai tappio? Ei voitti. Ei voita, eli loss. Kyllä. Joo, kuka hävisi eilen? Englanti. Englanti hävisi pelin ja tuli tappio. Se tarkoittaa ihan samaa. Näin, kyllä. Siellä jalkapallosanat on, niitä on paljon ja ne on aika vaikeita, mutta mennäänpä tähän vielä ihan loppuun. Tässä on muutama kysymys ja ihan ensin, Karine, onko sulla joku story, joku tarina jalkapallosta, jonka haluaisit kertoa? Joo. Mutta on vaikea sanoja, mutta mä yritän. Sä voit yrittää, mä voin auttaa sua. Vuonna, onko 2, on olin vuonna, mutta Cameronista. Joo. Cameronin peli Afrika. England on African Nation Cup. Oliko se niin kuin Afrikan mestaruus? Joo. Nation. Joo. Ja Cameronin pelaaja. Mm-hmm. Joo, kun kun jalkapallo peli on ja joo, jalkapallo pelissä. Joo. Hän on pyörtynyt. Ahaa, pyörtyi. Pyörtyi. Okei. Okay. Jalkapallo kenttä. Ja seuraava minuuttia jäljellä hän oli kuollut. Oh. Joo. Joo, no se oli surullinen tarina. Mm. Oliko se, johtuiko se, pysähtyykö sydän tai oliko joo. Kuumuus? Joo. Sudan tauti. Joo, se on... heart attack. Joo, hätätapaus. Mä kirjoitan tähän, että sydän pysähtyi. No. Joo, se on tosi surullinen juttu. Onko tästä monta vuotta aikaa? Joo. Joo. No niin, mä kirjoitan, että vuonna X, emme muista mikä vuosi se on, Kamerunin pelaaja Afrikan mestaruuksissa jalkapallopelissä pyörtyi kentälle ja hän kuoli minuutin kuluttua tai minuutin jälkeen. Mä kirjoitan tähän vielä ton kuluttua. Joo. Ja sydän pysähtyi. Joo. Okei, kiitos surullisesta tarinasta. Haluatko, onko sulla joku jalkapallotarina? Mä en ole kasvanut jalkapalloa, niin mulla ei ole tietoa jalkapallosta. Joo, no sitten ei mullakaan ole paljon. Mä en normaalisti katsele. Mun isä katselee tosi paljon, mutta mä itse en. No sitten, Thi, sä voit vastata mielipiteeseen. Eli tuossa on 2 kysymystä. Jos sulla, en tiedä onko sulla lapsi,
Mutta miksi sä haluaisit, että sun lapsi harrastaa jalkapalloa, tai miksi ei? Onko sulla mielipide, opinion tästä? Ajattelen, että mä en haluaisin mun lapset harrastaa jalkapalloa, koska ajattelen, että siellä on monta ihmisiä pelaita yksi pallo. Joo. Ja siellä voitta tai häviö, missä ei ole hyvä juttu. Mä luulen, että... Joo. Niin mä en tykkää. Joo, en tykkää ajatuksesta. Joo. Ja onko sulla, ajatteletko sä, että sä et tykkää kilpailusta? Et halua, että lapsi oppii kilpailemaan, compete? Ei ole, kun mun lapset, mä haluan, hän voi olla laita tai vaihtaa, mitä hän haluaa, mitä hän haluaa. Joo. Joo, itse valita. Mä haluan, että mun lapsi voi itse valita, mitä hän haluaa harrastaa. No, jos hän päättää, että hän haluaa harrastaa jalkapalloa, niin annatko sä luvan? Hän voi kokeilla. Niin, joo. Joo, mutta sä et toivo sitä, numero yksi. Joo. Joo, kyllä. Hei, meillä oli tänään 15 minuutin päiväkahvi jalkapallon parissa ja nyt pieni sessio on loppu. Tosi kiva, kun tulitte juttelemaan, Karine ja Thi, ja saimme teidän mielipiteet. Kiitos. Kiitos. Kiitos teille ja oikein mukavaa aurinkoista kesäpäivää. Kiitos, samoin. Kiitos, moi moi. Moi moi. Hei hei.